Tervetuloa ykköspesiisottelun Siipe Ulvila lehdistötilaisuuteen. Tämä kävi sillä tavalla, että kotijoukkue Siipe ottiin voiton jaksoi 2-0 ja jaksoluvut 7-3 ja 11-0. Ja meillä on paikalla täällä Ulvilan pelijohtaja Janne Lahden ja ykköspalkittu Jesse Jokela sekä Siipen pelijohtaja Perttu Westersund ja ykköspalkittu Kimmo Lukkari. Ja aloitetaan Jesse Jokelan kanssa. Kommentit tämän päivän pelistä. Joo, tuo eka jakso, mikä varmaan oli tämä peli semmoinen suola katsojillekin, niin ei annettu räpylästä, ei annettu lyödä läpi, ja pelattiin itsekin ihan kohtalaisen hyvää sisäpeliä, niin meillä oli mahdollisuus voittaa se jakso. Kenttä oli aika hidas tänään ja tuntui, että pallokaan ei liikkunut juuri mihinkään. Että oikeastaan ainoat, millä juoksui pystyi lyömään, niin oli joko vastustaja virheellä tai pallo väliin. Kyllä sauman puhkilyöminen oli tänään melko haastavaa, varsinkin takatilanteessa. Tai ainakin se tuntui siltä vielä, eikä mun mielestä tullut takalaittomiin, eikä sillä lailla muuta kuin epäonnistuneita kumuralyönneille. Mutta eka jakso oli mun mielestä ihan hyvä esitys ja oli mahdollisuus myös voittaa se jakso tai ainakin saatiin siihen mahdollisuus. En mä tiedä tuosta toisesta jaksosta. Siinä nyt sitten tapahtui kaikkea, mitä ekalla jaksolla ei tapahtunut. Et olihan meidän kärki tänään aika heikko. Et mikä pitäisi kuitenkin olla meidän syömähammas, niin se ei kyllä tänään toiminut yhtään. Löydätkö jotain syytä siihen, minkä takia sitten se toinen jakso, se hyvä ote katosi siinä vähän? No ei, mä en tiedä mitä siinä tapahtuu. Henkilökohtaisia virheitä, että kyllähän tää on yksilölaji, vaikka sitä joukkueen pelataan. Että kyllä sä yksin ne suoritukset tuolleet ja kyllä mä näkisin, että jos et sä itse sitä palloa saa kiinni kohdalta, niin ei sitä harvemmin siinä takan toista jää seisoja ottamassa sitä. Kyllä siinä tapahtuu kaiken näköisesti henkilökohtaisia virheitä. Siihen se varmasti. Toki kaveri löi hyvin palloa, ei mitään heiltäkään pois. Siirrytään sitten pelijohtaja Janne Lähde. Minkälaisia mietteitä jäi tästä pelistä pelijohtajan näkökulmasta? Pitkälti samoin, miten Jesse tuossa toimitti. Ensimmäinen jakso sinänsä, tuo jakson loppu tuossa, niin ei varmaan ollut Siilijärvellä mieli kovin kirkasta. Aika isoista asioista pelaavat tällä hetkellä ja päästiin tuohon niin kuin tasoihin ja oli aika lähellä se johtojuoksukin siinä. Siinä ekan jakson lopussa. Saatiin ekalla jaksolla ahtaalle. Aluksi vähän tupeksettiin tuon sisäpelin kanssa, mutta se parani sitten pikkaisen. Ja lyötiin hyvin jatkelle palloa ja vapaat tippuun, niin saatiin vähän kiinni ja ahtaaksi. Mutta sitten Kimmo löi sen yhden juoksun tai neljän juoksun. Se sai mennä läpi. Tässä oli melko sama, että on se yksi vai neljä, niin löi hyvin pallon väliin ja pisteet siitä. Ja toinen jakso oli sitten kosmetiikka. En tiedä, loppuuko bensa vai mikä loppuu, mutta lähti huonosti, kaksi päästettiin ja ensimmäinen pallo tuon ajolähtö, niin tappikumura tappimiehelle ja kakkoselta vielä irti, niin se oli se vuoro siinä ja lähtikö siitä pieni alamäki sitten tuon toisen jakson kanssa. Mut kaveri oli parempi, toisen jakson niin on tyytyväinen ja ensimmäisellä jaksolla saatiin ahtaalle, että jotakin positiivista. Ei oot, onnittelut Siilijärvessä. Minkälaisilla mietteillä tästä sitten viimeisiin peleihin? Kun teilläkin on siinä ihan vielä panosta otteluista kuitenkin. Ei mitään lähteä. Ylivieska on nyt sitten viikon päästä lauantaina. Lähdetään voittaa se ja katsotaan mihin se riittää, ettei siinä mitään sen kummallisen pahaa. Pelataan loppuun ja katsotaan sarjataulukkoa sitten ja sitten tehdään mitä tehdään. Siirrytään sitten Kimmo Lukkariin. Tänään 9 lyötyä. Oman veliin voi varmaan olla taas ihan suhteellisen tyytyväinen. No joo, ihan hyvin. Hyvin kävi keppiin. Se mihin on eniten tyytyväinen oli tuossa tuo, että että Ulvilla ei noita juoksijoita ihan hirveästi ole ja saatiin tuo nollatilanne 14-40 näyttössä töröttävän tuolla. Saatiin se, että aika monesti joutui tuo Jokela lähteä siinä auraamaan tietä siellä. Niin aina jäi vakko. niin se meni silleen. Meidän kannalta ihan hyviä. Ihan hyvinhän se vielä ravautui siinä. Ja hyvin ravasit tänään itsekin, 2 tuotua juoksua kuitenkin. Pahalta tuntuu nyt. Onneksi on viikkoa aikaa. No minkälaisia mietteitä sitten tästä
sarja-asetelmasta. Pisteen olette Kempelettä nyt jäljessä ja hoiditte tänään tämän oman ruutunne, niin minkälaisia mietteitä sitä on tuolla joukkojen sisällä? No niin kuin tuossa lähde sanoi hyvin, että pelataan pelitaulu pois ja katsotaan sarjataulu. Me ei voida vaikuttaa mihinkään muuta. No sitten vielä Perttu Westersund, minkälaiset kommentit pelijohtajan näkökulmasta? No joo, kyllä ihan hyvä, että saatiin lopulta kairattua ja löytyi semmoinen eka jakson loppu kliininen siinä, että saatiin kuitenkin ajo tehtyä siihen ja sitten hyvällä lönnyllä sieltä peli katki, mutta kyllä Tallitie on sarjassa niin kuin ihan lukkareita ja ei meidän nollan purkaminen vaihtotilanteet niin ollut aika jaksolla ihan niin simppeliä, mitä olisi voinut ehkä luulla äkikseltään, niin siinä se sitten vähän pikkusen puuroutui, mutta se oli sitten hyvä, että toiselle jatkolle saatiin vähän tavoite tietenkin siinä pihteihin, niin sitten päästiin enemmän lyömään takaisin ja sitten rupesi löytymään niitä hyviäkin lyöntejä siellä, mutta kokonaisuudessa on kuitenkin hyvä parannut toiselle jaksolle, niin se on aina positiivista. Niin siinä oli tosiaan näpyjen kanssa ainakin vähän ongelmaa, tahtovat mennä pikkusen laittomiksi siinä. Ensimmäisen jakson aikana varsinkin. Joo, kyllä jatkettiin sitä ihan hyvin toisellakin jaksolla, mutta niitä oli varmaan enemmän laittumia, mitä oli kentässä, että se siihen pitää vähän ottaa vaan pientä terästystä siinä lyöntihetkessä. No teillä on kokoonpano vähän tässä elänyt pelien myötä, kun on tullut loukkaantumisia ja muuta, mutta tuntuu, että aina löytyy sieltä semmoinen toimiva yhdistelmä, että hyvillä mielin voi varmaan lähteä sitten päätöskierroksille ja mahdollisiin jatkopeleihin, jos semmoisia tulee. No joo, että kyllä siinä on ihan hyviä palikoita ja niin löytää helposti toisensa ja toki kun pääsee vielä pelaamaan enemmän, niin siinä mielessäkin tuo toisen jakson rummuttelu oli siinä ihan hyvä, että tuli useita kiekkoja myös niin kuin pareille, että pääsi sitä sitten reenaamaan. Tulisiko median puolelta kysymyksiä? Aika vähän tässä on, mutta voin sen verran Pertta kysyä, että pitikö siellä tauolla minkälaista puhuttelua tai ukaisia pitää, kun siellä mennä sekajakso taas liiton lipsuun pistämään. No ei siinä nyt mitään, hirveitä muutamia pieniä tarkennuksia, mutta aika miehille räyhääminen on aika hyödytöntä, kun ei se lapsilla katsoa. Niin. Eihän se sinun tyylistä ajat kuuluu, että se joillekin se kuuluu. Se on kukaan minkä linjan valittaa. Jos ei muuta kysyttävää, niin kiitos pelaajat, kiitos pelijohtajat, kiitos tuomarit. Kiitos.